Ennen olin ruma, mutta tällä hetkellä rumempana persoonallisuuteni on itse inhon sumentama. Itsesäälis piehtarointi, eiks tää ookin upea tapa saada niitä naisia samalta en traumusta juteltavaa. Syvälliset keskustelut keskiyöllä parvekkeella, rööki palaa, kaljat loppu kohta sohval sammuneena. Ihmissuhteet, masennus ja päihteet aina sama teema. Daras aamulla herätessä todellisuus valjenneena. Kuulu parin naisen suusta, että oisin enkeli, mut miten nekin sanat tökkää pettymystä enteili. Sen jälkeen hyväksynyt pelkis kuosis, ne vaan hempeili. On yhden tekevää kun ylikäen pesän lentelin. Se säälittävät kuulostaa, mut oikeesti on yksinäinen. Jos edes pieni mahissuhteeseen mä varmaan yrittäis en. Niin monta kertaa pettynyt on omaan itteni. Ja vaikka välitet mä varmaan pakenisin sittenkin. En panis pahakseni, jos mä saisin jonkun viereen. Niin musta tuntuu vaan, et senkin estää tää mun synkkä mieleni. Vaikka kuinka koitan nähdä peilistä sen mun vanhan hymyni. Se peilikuva muistuttaa kun hymyni pois sytytin. En haluis tätä sanoa, mutta sanotaan nyt silti. Ulkonäköpaineet kasvanut, se käy näistä sanoista ilmi. Ois niin kiva löytää mimmi, joka pitäis kädestä kiinni. Vaikka hirviöltä näytän, hän ei päästäis siitä irti.